Hän rappusilla istui illansuussa. Katse pihalle tähyten. Silmut vihersivät pihapuissa. Oli kevät. Aika lintujen. Tulonsa hän muisti mäkeen tähän. Nuori oli kerran myöskin hän. Paljon huolta, iloa vain vähän. Liittyi eloon vanhan miljen. Kaivopolku, askelista tuttu. Naapuriinkin johti suora tie. Päällä vanha nukka vieronuttu. Vuotten mennen haalistunut lie. Kirkkoon ja saunahan joutuisasti. Lyhyt oli matka kumpaankin. Joskus taakka painoi valtavasti. Köyryyn selkä taipui, vaan ei taittunut. Sentään rakasti hän tätä rataa. Rataa työn ja hiki pisaroin. Vuoroin satoi, vuoroin paistoi. Kevät saapui, kaiken uudistaen. Vihersi jo nurmipihamaalla. Kasvimaakin lupaa antejaan, joista sitten syksyn tullen sadot talteen korjataan. Rappusilla istui illan suussa, katse kaivotielle tähyten. Silmut vihersivät pihapuissa. Oli kevät, aika lintujen. Fronttismäki. Asui aikoinaan vanha sotamies nimeltään Front lailla erään kallion. Siinä Vorssan kirkko nyt on. Mäellä asuvan nimi oli siis Rontti. Sen tiesi kohta joka ihminen, talo ja tontti. Kun uusi kevät koitti ja lumi suli, alueen nimeksi Ronttismäki tuli. On sieltä yli 1000 tarinaa, kengän kopsetta ja narinaa. Siellä on oltu yhdessä yleisessä saunassa, puhtaat vaatteet odottamassa naulassa. Jälkeen on otettu kylmää olutta ja varelmajuomaa, mestari Seppälän panemaa ja tuomaa. Viikon paras oli lauantain saunaretki. Raskaan työn raatajalle mestor saippua ja vamppu, siinä onnea ja ylellisyyttä hetki. Ronttismäki, yhtiö, työ ja koti. Lämmin ruoka ja toti. Siinä on koko elämänpituinen matka. Ojalan mäki, hautuumaa. Kukaan ei sen pitemmälle jatka. Elämää, lauluja ja soittoa, rakkautta, bonkaamista ja epätoivoistakin koittoa. Jouluja ja kuumia kesiä. Ihmisten ja lintujen pesiä. Elämää, kuolemaa ja murhia. Aina niin vääriä ja turhia. Historia, tarinat, Ronttismäen rouheat jutut. Onneksi monille niin tutut. Nämä talot, kujat, linjat ja tie. Ne meidät omaan historiaamme vie. Täällä kävele, aisti, koe ja katso. Ympärillesi tarkkaan voit vaikka kompastua vanhaan hopeamarkkaan. Hei. Aunolla on vielä. Eikö Kirstillä vielä se yksi, mikä ei ole täällä niin listalla, että se ne haluat tämän esittää. Monen kirjava tilkkutäkki.
Sellainen on Ronttismäki. Elävä, kumpuileva ja monipolkuinen. Tehty kirjavasta kankaasta, työtä tekevien kohtaloista. Neulottu mielenkiintoisesti yhteen. Ennen tuli siellä kuljettua ja kylässä käytyä. Nyt paluumuuttajana uudelleen. Kävelyretkillä muistelen entisiä. Mäkiä ylös, alas kulkien. Sykkii elämä edelleen, vahvana, kujilla, taloissa ja pihoilla. Tuota värikästä tilkkutäkkiä en lakkaa katselemasta. Sen monimuotoisuus viehättää. Se siksi silmän verkkokalvolle jää. Se oli se viimeinen. Se oli se.